Tervetuloa esittelyn struktuurista. Minä tulen näyttämään, miten aloitetaan projekti. Kaikki ohjelmassa olevat tiedot perustuvat juuri projektiin. Se on vasta kun projekti on luotu, kuin pystyy raportoimaan aikaa, lataamaan kuvia, dokumentteja ja lisäämään tuotteita projektiin. Pystyt aloittamaan projektin 2 eri tavalla. Tarjouksesta, kuin asiakas on hyväksynyt sen. Minä menen tarjoukseen ja valikoin luo projekti. Kaikki tiedot tarjouksesta siirtyvät nyt uuteen projektiin. Ja tarjous säästyy projektiin. Toinen mahdollisuus. Menen välilehteen luo projekti. Täytä haluamasi tiedot. Minä kirjoitan yhteyshenkilön. Ja luo projekti. Niin yksinkertaisesti pääset vauhtiin. Voit siis aloittaa projektin tarjouksesta tai suoraan välilehdestä luo projekti. Kun projekti on luotu, voit ladata siihen kuvia ja aloittaa aikaraportoinnin sekä appin että netin kautta. Aika raportoidaan välilehdessä tuntikirjanpito. Vasemmalla pystyt raportoimaan aikoja ja lisäämään tuotteita projektiin. Oikealla näet raportoidut ajat.